Ja tervetuloa Roitsu Vlogsiin tänään. Ollaan täällä Kalajoen hiekkasärkillä. Tässä on mökki numero 79 ja niin sanottu kekkostupa. Tossa on olohuone. Täällä ei ole semmoista erillistä keittiötä. Ja tossa on muuten takka. Siellä voi itse grillailla vähän makkaraa. Näin. Ja sitten täällä on suihku. Kahdella suihkulla. Ja kuten näkyy, niin on muuten avarameininki. Siellä on vessa. Perusvessa. Jämäkät ovet. Sitten täällä on tämmönen. Täällä on 10 hengen sauna. Tää muuten on oikeesti iso. Koska niinku tsekatkaa. On muuten tilaa. Ihan jees, että on oma sauna meren rannassa. Ja vieläpä tämän kokoinen. Ai että. Kyllä mahtuu. Katsellaanpa sitten minkälaiset maisemat on tuolla. Kun astutaan ovesta pihalle. Pannaan ovi kiinni. Ja tosta saa sauna lämpeämään 2 tuntia kerrallaan lämpeä, kun painat yhden kerran. Just äsken painoin. Mistäs muuten valot? Siellä sauna lämpee. Tässä on näkymä suoraan meikäläisen parvekkeelta. Aika jees. Lattia tämmöstä hienoa kiveä. Mikäs tässä? Meri on siellä ja tämmöset maisemat. Ei pahasti pilviäkään taivaalla. On kyllä. Hyvä keli. Aaltoakin pukkaa. Vähän tuulee. Eihän tässä. Ensimmäinen päivä. Sauna lämpeää ja kohta mereen uimaa. Tässä se on. En ole ikinä maistanut näin hyvää siideriä missään. Toffee omena. Suoraan saunasta pulahtanut mereen ja takaisin. Ja sitten tämmöstä toffee siideriä. Niin ai. 5/5. No niin, ja nyt on kylpylässä käyty. Kävi lillumassa tuolla. Aika tyhjän näköistä jotenkin. Mutta ihan jees. Kylpylä. Sani Fani tosiaan.